Huomenta. Tänään on torstai ja pitäisi nousta ylös, lähteä salille ja sen jälkeen kohti Himoksen mäkiä. Tästä tulee erikoinen päivä. Treenit suoritettu, kamat puettu niskaa, seuraavaksi pidetään kyytiä, tästä lähtee. Tervetuloa mukaan, tästä tulee luultavasti huikea reissu. Ei voi muuta sanoa, mä oon tosi innoissani tästä näin. Mut ihmiset on pelihaamoja, siis ehkä mäkin, ehkäpä... 1,5 tuntia on ajettu, rallikuski on ollut täällä kuskina, niin on päässyt nopeesti. Ihan kohta ollaan perillä. Enää 1,5 tuntia ajoa ja sen jälkeen hypätään tekemään soundcheckia lavalle. Hyvää shotteja jo. Tää on vaarallista. Ei oo sitä pelissä! Tuolla on Veikko. Vittu. Hei! Mä määrä äijämme pois mun pihalta! Mä vähän ton mun kuvaajan kanssa säädettiin juttuja tuolla noin. Veikkaa. Muodikkaasti myöhäis vähän se. Ei hätää, hei, täällä me ollaan valmiina. Paitsi meitä varten, mutta varmaan enimmäkseen tuota meidän ensimmäistä artistia varten tällä Alppistagella, vai mitä? Tiedättekö, kuka täällä on ekana esiintymässä? Eiks niin? Himos Winterfest! Yes, let's go! Hiitto, mä kuulen sun äänimolle, perkele, perkele! Gangsit, näin se homma toimii, veli. Mä olin melkein myöhässä, kun piti kuvaajankaan hoitaa asioita, mä hyppäsin sieltä takaa, että mä oon keskiin. Joo, juonnasta yhtäkkiä, hän on siinä vieressä. Ja... näitä homma hoituu, piti loppujen lopuksi. Että esiintii tuon noin, kattokaa, näyttää helvetin hyvältä. Pitäis kattaa vähän shotteja jo. Jos mä näin aikaisin, niin mua alkaa väsyttää. Yritetään kahvia etsiä täältä näin, kun ei voi vielä alkaa dokaamaan. Niin katsotaan löydetäänkö me mistään. Tää on vaarallista, jos ei pian löydy, niin kohta mä retkahdan. No ei, ei. Löytyy. Mä voisin ottaa joku ison laten vaikka. Jotain lämmintä, joo. Me löydettiin, me saadaan latet. Vähän lattee. Meno ei oo lattee, vaikka mä juon vähän lattee. Miks sä et oo täällä? Me ollaan täällä, kaikki on täällä, mutta miks sä et oo täällä? Ens kerralla sit. Mä yritän katsoa niinku tuttuja naamoja, mutta me vielä on tästä bongailu. Sun kaikki kaverit on jo täällä heti aamusta asti bailaamassa kaikki. Kaikki nää mun tyypit heräilee tuolta koloistaan vasta pikkuhiljaa. Katsotaan. Äijä, meidän kuvaaja, äijä on päässyt mestoille. My guy. Eiks niin? Mua pelottaa, että joku astuu ton kameran päälle melkein kohta tossa noin, mutta... joku potkaisee, että tulee kallis keissi. Kiitos. Sille. Katsotaan, saattaa olla, että mennään Mohoksen kanssa hyppiä tonne lavalle sitten. Jos Veikka sanoo, että tuutte messiin, niin mennään messiin sitten. Sit mennään! Kohta mennään, ihan kohta taas mennään. Tuolla on Veikko. Vittu. Hei! Epämäärä äijä, me pois mun pihalta! Mitä sä teet täällä, hä? Ollaanko me naapureita? Meillä on tuolla ylempänä. Mitä äijä, pelkkää hyvää. Meidän pitää etähaastis tossa noin kohta. Kyllä. What up? Mennään varmaan tuohon backerille jotain. Se on varmaan just siellä, me tullaan kohta perässä siihen, niin joo. Nähdään siinä! Let's fucking go! Siellä se on. Siellä se Will on! Siellä se Will tuo. Siellä Will tuo! Jee, näkö niille! Kameran kanssa! Living on the edge! Mulla ei oo nastoja
ja kengissä. Mitä äijä? Me odotan juontaa edes 11 aikaa tuossa joku artisti meidän sisällä. Hello! Mökki voitais teiltä ottaa haastis, jos teillä on energiaa ennen vai jälkeen keikan. Onko toiveita? Mulla on ihan sama. Niin. Otetaan nyt. Me voidaan ottaa kiinni, jos teillä on, toista jaksatte. Niin katsotaan, tuo etala kestää joku vartti tuossa noin, kun se vähän laittautuu. Niin. Mulla on kolme nopeat kyssäriä. Hei, silloin kun me ei notkuta lavalla, niin me notkutaan toisten päkkäreitä. Kelaa, me tullaan kuokkimaan jengin mökkiin tänne. Arvatteko, kenen luona me ollaan nyt? Näytetään pikku. Meillä on täällä Mohawks-jäijä. Ketähän ne on, hää? Ketä me ootte? Mitä me ollaan, sori me tultiin. Seuraavaksi me kysytään kolme nopeat kyssäriä äijiltä. Katsotaan, mitä ne vastaa. Okei. Sanoitteko se postkorrallassa ja tehdään rankkaa ruumiita. No ei, pahinta voi olla selvinpäin. Voi olla, että pikkuhiljaa alkaa lipsumaan sitten. Viimeiset juttuja. No niin, kaikki eikä mennä tänään, saatana. Onneksi tänään on perjantai. Paitsi on torstai. Let's go. Elikkä Winterfestin kolme kiperää kysymystä artisteille. Ja ensimmäinen lähtee tästä. Kokeilla keikalla vastaan. Mikä on teidän väkkärirutiini ennen keikkaa? Syö vesimelonia niin paljon, että maa turpaa. Nice. Mm-hmm. Onko kaikilla sama? Healthy boys. Joo. Sensoroi kato pulpa. Seuraava. Kenen toisen artistin setti teille kiinnostaa täällä eniten? Täällä on kyllä paljon hyviä artisteja sillä, että nää on hyvät festarit. Mohawks on aika hyvä. Joo, se on seuraavaksi itse asiassa tuossa. Pitää kattaa, joo. Porukalla, joo. Eli ja viimeinen kyssäri, mikä on pahin moka, minkä te olette ikinä tehnyt lavalla? Mutta olette varmaan pystyneet jotenkin selviytyä sieltä, mutta tuleeko mieleen mikään tietty? No harvemmin mokailla, mutta kai se on joku perusväärän kaupungin huutaminen, mutta tai se palus auki silleen 10 festaria putkeen, se oli kans aika. Joo, se oli hyvä. Oliko se 2019 kesä, niin Valentti veti koko kesän Sepalus auki. Sitten meillä oli vika keikka, oli Blockfestillä. Mä muistan sitä, että nyt laitat kyllä se Sepaluksen sitten kiinni. Sitten oot, mitä helvettiä, se on kiinni ja avaa se ja vettä, kun tää heti keikan taas Seppo auki. Asia. Hei! Tämähän jäi tästä pois. Tässä oli meidän kolme kiperää kysymystä. Katsotaan, mitä seuraava artisti vastaa. Mä katsoin, kun sä vedit tuota settiä tuolla kanssa, että miten helvetissä. Yks, kun sä voit suflaa siellä nyt ittenkaan, mä olen god damn. Alright, eli seuraavaksi Himos Winterfestin kolme kiperää kyssäriä. Meillä on täällä Etta! Tai näitä kyssäriä ulkopuolelta. Mitä tykkäsit omasta keikasta? Minkälainen fiilis oli? No jäi tosi hyvä fiilis. Se oli niinku festarikauden avaus. En kyllä muista milloin olisi viimeksi tälleen. Niinku, oikeesti. Tää on siis legit. Varsinainen ensimmäinen Winterfest. En muista milloin olisi viimeksi ollut tälleen niinku lumisalla festari. Just näin. Tämä on ensimmäinen alppityylinen festari. Ja ensimmäinen alppityylinen kuumottava festari kysymys meillä on. Mikä on sun väkkärirutiini ennen keikkaa yleensä? Stressaaminen. Mulla ei oikeesti ole sellaista, niinku, tiedätkö, kun jollain meditoi tai näin. Mä tavallaan vaan tykkään kuulla musaa ja vaan fiilistellä ja hengittää. Tästä se muukin. Joo. Kenen toisen artistin setti sua kiinnostaa täällä eniten? Kerkit täällä katsomaan tai? No joo, kyllä me jäädään chiikat. Mä itse asiassa näin just Maksinkaan esitettiin just Järvenpäin. Mä sen setin näin, mutta katon mielelläni uudestaan. Mohawks mua kiinnostaa. Mä en oikein niitä nähnyt livenä ja nohulma. Ne on kovin. Ne on seuraavaksi tulossa tässä näin. Viimeinen jännittävin kysymys. Mikä on pahin moka, minkä olet tehnyt lavalla, mutta olet onnistunut peittelemään sen jotenkin? Mulla repes housut. Tämmöset nahkabyysat repes. Mutta kyllä mä peitän, mä olin silleen, hei jengi mun housut repes. Sori, mä voin sheikkaa mun ässiä teille tänään. Mieluummin pointtaa sen, kun yrittää peitellä liikaa. Eikö nimenomaan, jep. Tässä oli meidän kolme kuumottavaa kyssäriä takaisin studioon. Kiitos. Ja hei, Mohawkseen oli, että niillä oli sepalukset auki. Niin sama teema jatkuu. Niillä on kaikki tulee jotain housua. Mä olin silleen, että tuokin mä yritin vetänä, mutta kohta kuuluu joku pääsi. Perse paljon.
kuin setin vetämään niin näin päin. Ei vaikka sä käynyt ympäri. Meillä on mun faijaa kuskin täällä, niin mä olin poikeenkaan, me pystytään nyt dokailla. Hei! Ei, me voidaan lähteä siinä vasta. Sä voit hoitaa loput juonut, me lähdetään dokaamaan. Joo, joo. Ei, me siihen vaan. Ai juu, sä menee! Meillä on just tehtiin haastiksi, että mennään sisältöön tuonne yläkertaan seuraavaksi. Yläkertaan? Yläkertaan. Mäkin oon käynyt yläkerrassa tänään. Oh, vai. Moro. Siellä on Vippisen yläkerta. Kun on karvajämä. Hei, nyt. Musta saa kuvaa enää imartelevia kuvakulmia. Niin aina. Eli näin päin. Älä viitti! Mitä kaakaota on? Voitetaanko me ihan vaan tommonen sotti? Oi. Kuusi kermalikkaa sotti. Joo. Maistetaan yhden tommosen. Kuinka monta? 3-4. Otakaa kuvaja kanssa. Okay. Sulla on vähän toi huppari, sulla ehkä pakko ottaa yhden. Niin on täällä niin hyvä edustaja. Niin. Kyllä sulla on tyylitajua selkeästi. Tyylitajua ja hyvä maku. Mitä viinaa tulee? No ei se enempää olisi tarvinnutkaan se kuvaajana. Kato hidastettu kuva. Low mo. Suosuihin nimmari. No. Ja mun takki. Kato. Kuulit sä? Kato, siellä on seks meiniä tuolla. Näin, kato. Wow. Kato haban. Tee sille näin. Se menee ihan ruttu. Kato, jees. Kiitos. Hei, Sotti. Siinä olisi mitään viinaa. Tää on petollisia tollaset. Vai tollas jakkivanukkaa. Niin on, niin muuten on. Eikö se jakkivanukas? Jakkivanukas jatkoon. Mennään yläkertaan. Käymme katsoa se. Korottaa teidän liput seuraavalle levelille. Kyllä, ja sehän onnistuu rannekkeen vaihdossa. Näin mä ymmärsin. Mennään katsoa Vinilla tuolla keikka. Miltä se näyttää? Katsotaan miltä se näyttää Vinnevien silmin. Mou. Kato, että lähtee senkin mielessä. Joo, lähtee. Saisit sit loppuilla bailaa taas. Oi. Käy vähän istuu tos nois. Cool. Yeah.
Kärpäs! Päivä yksi. On aika! Se olisi illan pääesiintyjän vuoro. Ja hei, se ei olla minä ja Joonatan. Ei valitettavasti. Vaikka karaokeessa ollaan illan pääesiintyjä. Hän on kansainvälisesti erittäin tunnettu DJ, ainakin kaikki mun nuoruusajan parhaat bilebiisit on tän äijän käsialaa. Ehdottomasti! Tää ilta ei oo tulossa päätökseen, vaikka ei viimeinen todellakaan. Artisti on alkamassa. Meillä on tänään tulossa jatkoa, mutta ennen sitä, eikö anneta porukalla iso käsi? Liian kauaa koska illan pääesiintyjä. Kuka se on? Valmiina siellä. Tunnelmaan! Let's go! Onko valmiina? Okei. Okay. On se. Anna palaa. Minna, tehdäänpä! Here we go! Tässä on kyllä ihan vitun vähän ihmisiä, että niin, onko sitä, ihmiset ei tullut tätä koska, varten tänne. Koska ei tätä löydä. Me oltiin tuolla ihan eri rinteiden luoneessa. Joo, mä käytin sekasana. Kimos, Winterfest, Festari kansa. Seuraavaks meillä alkaa täällä näin Celsius Challenge. Se oli ylivoimainen voitto. Murskavoitto. Tää ei voi olla näin lyhyt, me tarvitaan lisää kisaajia tänne näin. Tuliko hyvä? Joo. Onks hengiltä tänään Dorro? Hei, kokkonen on aina ykkönen, what the fuck? Harjoittelun puute taas on Dorro. Kyllä. Mikä meininki hengillä on? Jaksatko tänään bailaa vielä? Hyvää päivää! Hei, minä olen ainakin ottanut tätä seuraavaa artista ehkä kaikista eniten. Niin tunnustin Joonatan, että mulla on ehkä vähän pieni ihastus. Siisti. Varmaan aika monella muullakin on. Aika muullakin ehkä. Tiedättekö te, kuka tää on seuraavaks? Mitä? Pitäkö sitä antaa? Yeah. Siellä on hyvin tilaa. Ei tarvitse sukat märkinä. Mun aku on, mikistä ei kuulu mitään, mä vaan silleen, vittu okei, okay. Kesken kaiken kaikki, tiedätkö, tommonen hässäkki, mut sellaista on välillä, se ei ollu mun vika, niin ei mua haittaa. Ainakin edessä kuuluu. Kuuluu. Äijälle eka huutamassa mökillä, niin jonkun aikaa nyt kuuluu. Äijä huutaa täällä. Siis kuuluuko tonne? Kuuluu mökkiä asti. Älä viin! Nyt ei se just tää huuta. Voisiko minttu kaakaa vaikka tässä odotellessa? Tässä saa minttua. Jotain lämpöstä vähän se, hei, come on. Hei, vielä toinen vai? Hyviä festareita. Joo, samoin. Toivottavasti tänään ei tuu turpaa. Joo. Eikö sä toi juontoja? Häh, minä? No kyllä, mä oon siellä, joo. Sä oot se Jonden, niin... Jee, just se. Ninnen nynnä, kyllä. Jesse! Mä olin Patrinissa, että maksetaan kaikki tänään 50-60. Toi myyjä repes. Eikö mä maksan 50, mä maksan 60. Eikö sä maksat 50? Anna olla! Kuvaatko sä? Tervetuloa! Täydellistä matku. Piesit on kukaan ei huomaa, me saadaan sellaiset behind the scenes meininkiä. Skoot. Yes, come on, let's go! Hyvää iltaa!
jotain filtereitä? Älä tekis filtereitä, mä aikamoinen filteri tähän valoon. Ihan hyvä ei riitä. Helvetin hyvältä. Ja siis setti oli tosi kuuma. Ootteko te valmiita? No, onko parempi puoli? No niin, ja tervetuloa taas meidän Winterfestin pikahaastikseen. Meillä on täällä paikan päällä Abreu. Hei. Kiitos, että sulla oli aikaa. Hei, ehdottomasti. Aina teillä aikaa. Hienoa, jes. Ensimmäinen nopea kyssäri. Kerro meille, mikä on sun tommonen backerirutiini ennen keikkaa? No mun backerirutiini on se, että mulla ei oo mitään rutiineja. Esimerkiksi tänään mulla kävi silleen, että mä söin, mulla ei pitäisikin syödä ennen keikkaa, tai siis ei ikinä pitäisi ennen laulamista. Joo. Mä söin, ja sit mä menin vetään ja yhtäkkiä mä huomasin, että ensimmäinen puoli biisiä mulla ei lähtenyt mitään ääntä. Mä olin, mitä täällä tapahtuu, mulla ei joku kiva kurkkuu, tietysti mä pystyn laulaa. Joo. Onneksi sain sehän handlattu sit sen puolen biisin jälkeen. Tää on se, miksi pitäis olla nuoret artistit rutiineja, ja mulla ei ole niitä. Mutta hyvin seivasit sen ja siinä huomasit sen, että kilsoi vähän takana, tietää. Miten se homma pelastetaan? Kyllä, kyllä se pelastetaan. Todella hyvin. Seuraava mun nopea kyssäri, mitä kännykkä lukolle velkeästi. Kenen toisen artistin setti sulla kiinnostaa täällä? Aiotko jäädä tänne katsomaan kenenkään mun keikkaa? Siis kiinnostaisi jäädä, mutta valitettavasti mä lähtin ajaa Helsinkiin päin. Mulla on huomenna töitä ja sitten toinen keikka. Mutta no Kledos kiinnostaa aina, Kosti kiinnostaa. Kyllä. Tai kiinnosti, se meni, että niin, tuli just silleen vähän liian myöhään. Mutta varmaan noita. Siinä on pari hyvää nimeä. Kosti veti kuvaa setin aamulla ja Kledos tulee myöhemmin vetää varmaan. Aamulla vetää. No päivä. Mulle se oli aamulla, mä heräsin sinulta vastaamaan. Eilen oli pitkät juonot, siinä ihan vaan siitä. Hei, viimeinen nopea kyssäri, mikä on pahin moka, minkä sä tehnyt lavalla, mutta onnistunut pelastaa sen? Varmaan tänään ehkä just toi, että mun lähti ääni puoleksi biisistä. Älä viit, mutta se oli niin hyvä. Se parani siitä, mutta se oli silleen, että mä pelastin oikeasti apua, että pystyisin vetämään tätä keikkaa. Mutta se onnistui, kaikki meni hyvin. Olen pari kertaa kaatunut aika pahasti, mutta ehkä tänään oli aika paha toi hallitus. Mutta oikeasti se ei näyttänyt yhtään niin pahalta ainakaan meille päin. Se oli ihan super se. Meillä oli niin kiva keikka. Ihan siis super yleisö ja kaikki oli niin hauskaa. Näytti hyvä, se oli pelkkää tulta. Hei, paljon kiitoksia, Abreu. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Nähdään. Moi moi! Tervetuloa taas Himos Winterfestin pikahaastikseen. Tällä kertaa meillä on täällä, te näette, Kledo. We are here. Kysytään nopea muutama kyssäri, niin onko sun Riikka joku? No mulla on klassinen urheilukysymys. Mikä fiilis Himos Winterfestin? Rehellisesti sairas fiilis, rehellisesti. Tää on ensimmäinen tällainen talvifestari, missä mä oon ollut. Eiks niin? Mä en tiedä mitä odottaa, mä kelasin jengi ihan jäässä mun broidin. Jengi oli sekas. Jengi paila. Mut ei jäässä. Ei, mä luulin jengi jäässä, mutta ei ollut. Ei. Mä sairas meininki. Ja toi hullu toi viimeisin bängillä toi kilsoi. Nyt sä nopein kertoo jotain siitä, kun sä Jaminkaan duunasit sitä, niin minkälainen prosessi se oli? Se oli aika helppoa ja se tuli luontevassa prosessi. Entin studiolle, tehtiin biisi ja julkaistiin se. Natsaa! Ja se on. Pakko kysyä, kuinka paljon oikeasti menee kilsoon ja lasketteko bensoon? Rehellisesti mä en ole laskenut pitkän aikaa enää. Oikeesti? Menee liikaa. Ei pysy laskuissa enää. Liikaa nollissa. Joo, pitää alkaa artistiksi. Ja viimeinen kyssäri, suosittelisitko tämmöstä Himos Winterfestin talviteemasta Alppifestariin muille? Todellakin. Varsinkin jos mut bukata ensi vuodelle, mä jos suosittelen kaikille. No niin, pistää viesti järjestäjille. Paljon kiitoksia. Kiitos, Kledo. Kiitos. Let's go. Otit sä video, vittu? Niin, mikä video? Okei, mä saat kuvan. Joo. That's it. We are done.